Kas niin, mulla olisi taas vähän asiaa. Jotkut varmaan tietää täsmälleen, mistä mä aion tässä videossa puhua, ja jotkut ei ehkä tiedäkään, ja siksi on hyvä tehdä tää. NHL 15 on aikaa semmoset. Noin 2 päivää varmaan, kun tää video tulee ulos. Elikäs, useimmat on nähnyt trailerin, useimmat on nähnyt millaista se on siellä. Siis puhun nyt seuraavan pelikonsolisukupolven peleistä NR 15, eli Xbox One ja PlayStation 4, että miltä se näyttää sieltä. Ja kuten jälleen kerran, EA onnistui siinä ihan täydellisesti omalta näkökannaltaan, ei käytännössä miltään muulta näkökannalta. Eli mä tuun hyvin vähän keskittyä siihen, että mitä siellä seuraavalla pelikonsolisukupolvella oikein on tehty, vaan puhun enemmänkin siitä, että mitä NR 15, mitä se oikeasti periaatteessa sitten on tällä konsolilla tai Xbox 360. Eli se suuri ja odotettu NHL 15 seuraavalle pelikonsolisukupolvelle oli niin odotettu, siis niin odotettu, että suurin piirtein joka ikinen mahdollinen henkilö, joka on nähnyt, mitä se peli oikeasti tulee sitten sisältämään, on jollain tavalla pettynyt siihen, niin se ei ole mikään ihme. Peli kokonaiskuvan kannalta on aivan täys katastrofi. Siis ei yksittäisten pointtien kohdalta, jos se vaan napsii niitä joitain juttuja, niin kyllä sen pystyy silloin kestämään, mutta kokonaiskuvassa siis ei todellakaan. Siksi joskus ei valita ja jotkut valittaa, koska joillain niin se ei haittaa niiden omaa juttua ja joillain sitten haittaa ihan täydellisesti niiden omaa juttua. Mä en todellakaan ala käymään läpi kaikkia niitä puuttuvia pelimuotoja tai ominaisuuksia, mitä siitä pelistä Pleikka 4:lle ja Xbox Oneille puuttuu, koska silloin tästä videosta tulisi aivan käsittämättömästi liian pitkä, joten mä en ala puuttua siihen ollenkaan. Mä annan pysyä sen ihan omassa arviossaan ja vaan tämän videon lopussa mä tuun vähän analysoimaan niitä suhteita, voimasuhteita, että kumpi nyt sitten oikeasti onkaan se parempi ostos, jos ylipäätään kannattaa edes ostaa. Elikäs NHL 15 tälle konsolille ja boksi 360:lle. Mä näytän, miltä avausmenu, pelivalikko tulee näyttämään. Hetkinen, odottakaa, odottakaa. Se näyttää tältä. Erona ainoastaan vasen ylälohko. Siinä olisi Malkinin paikalla aina Patrice Bergeron. Ihan sama, mikä on sun suosikkijoukkue. Siinä on silti aina Patrice Bergeron ja sen alla NHL 15 logo. Muuten kaikki näyttää täysin samalta. Siis sitä lukuun ottamatta kaikki mahdolliset menut, siis ihan 99% kaikki menut tulee näyttää ihan täysin samalta. Ne on suoraan kopioitu ja liitetty. Kopipaste paska. Hutissa ainoat muutokset tulee olemaan se, että noi EA-paksit, eli siis Hutin valuuttaraha, tulee muuttumaan coinseiksi. Mikä on sinällänsä sääli, koska kaikilla muilla EA:n Ultimate-tiimeillä oli nämä coinsit jo ennen tätä ja paksit, niin ne teki siitä semmoisen joukosta erottautuvan, mutta nyt tämänkin täytyy sitten altistua ryhmäpaineen edessä tämän NRin ja sitten siirtyä coinseihin. Mitäs muuta eroa? Yksi ainoa muu ero, se tulee olemaan kaupassa, eli paketit tulee olemaan ihan täysin samat, mutta niiden kohdalla tulee olemaan NHL 15 logo, ton NHL 14 logon paikalla. Mahtavaa. Te varmaan saatte sen idean siitä tästä kasvusta totuudesta, mutta mä nyt silti kerron, että mitä täällä nyt on sitten muutettu. No, tietysti pelaajan kokonaisuudet ja joukkueiden kokoonpanot on päivitetty. Mahtavaa, ja pelaajakuvatkin on päivitetty sitten. Eli toisin sanoen kyseessä on 10 euroja maksava kokoonpanopäivitys. Tää kaikki tulee näyttää ihan täysin samalta.
Niin joo, tietysti soundtrack tulee muuttumaan, eli uusi musiikkikin tulee. No sehän on mahtavaa. Jotain vaihtelua edes. Kaikki nämä alkuhömpötykset tulee olemaan ihan täysin samoja. Alku tulee, alkuanimaatiot on ihan täysin samoja. Mutta yksi asia, mitä on muutettu, on just nimenomaan ne selostajat. Nää äijät ei enää jatka täällä. Sen lisäksi pelissä, jossa dumppaat kiekon, niin se ei enää pompi tolleen ihan järjettömästi, vaan se pomppii ihan luonnollisesti. Eli se on yksi hyvä asia. Muita en itse asiassa vielä oikein tiedä, ja se selviää vasta, kun saa sen pelin kätösiin. No niin, nyt loppu se pelin ääneen paskominen. Nyt täytyy selittää oikeanlainen tulkinta, neutraali tulkinta tästä. Siis tää mitä mä nyt oon tähän mennessä höpötellyt tässä, niin tää on ihan siis sitä mitä mä ensimmäiseksi ajattelin tästä kun mä sain tän tietää. Mutta nyt on aika katsoa vähän pintaa syvemmälle. Aloitetaan pienellä muisteloiden palauttamisesta mieleen. Muistaako kukaan kun pelasi ekaa kertaa NHL 14 demoa? NHL 14 demoa. Miltä se teidän mielestä tuntui se sillä pelaaminen? Muistatteko te vielä? Mä nyt kuvailen sen mun omalta näkökannalta, että kun sä tuut valikkoon, sä näet uudenlaisen valikon, sä näet yksinkertaistetun valikon, josta löytyykö sitten yhtäkkiä vaikka mitä kaiken näköistä. Ja sä oot tyytyväinen siihen, koska se näyttää uudelta, eikö niin? Ja sitten sä menet peliin. Ja mitäs sitten? Sä menet vaikka Hutin demossa peliin. Hutin demossa. Ja sä tuut ja sä huomaat, että kaikki on samaa. Kaikki animaatiot on samaa. Mut heti, sillä hetkellä. Sillä, just sillä kyseisellä hetkellä, kun sä saat sen kiekon haltuun. Sä saat sen taklauksen. Sä saat sen kiekon haltuun ja sä tunnet, että miten se on muuttunut saman tien, jos sä oot pelannut tätä peliä paljon, sä tunnet sen saman tien, miten tää peli on muuttunut. Sä tunsit, että se tuntuu ehkä jotenkin sulavammalta, smoothimmalta se pelaaminen. Koska sitä oli vähän niin kuin sille oli tehty jotain sille pelille. Jotain, mikä vaan yksinkertaisesti teki siitä sen paremman tuntuisen. Ja tämä kyseinen kompleksi, menun ja pelin, gameplayin yhdentymä, saa sut kuvittelemaan, että kyseessä on sitten täysin uusi peli. Niin kuin se sitten periaatteessa olikin. Se oli NHL 14, se ei ollut NHL 13. Mutta semmoisille ihmisille, jotka ei ole ikinä pelannut tätä esimerkiksi, tai ei ole pelannut yhtä paljon, tai no jotenkin, jotain vähenemmässä muodossa, jotain siinä pikkasen vähemmässä muodossa kuin minä, joka täällä nyt puhun tällä hetkellä. Ja katsoo sitä esimerkiksi videolta. Semmonen ihan NRille tuntematon äijä. Se katsoo tätä peliä videolta. Se katsoo ensin NR 13, sitten se katsoo 14. Niin on aika varma, että juuri kukaan ei huomaisi siinä eroa. Miksi? Koska se on EA. Se on EA:n tekemä videopeli. Ja tää on just tää ydinkohta tässä. Mua harmittaa ihan suunnattomasti, että se on just Electronic Arts. Just nimenomaan EA, joka tämän pelin tekee. EA antoi meille NR 13 ja 14 välissä uuden tunteen NHL-pelin pelaamisesta. Uudenlaisen tunteen, joka vaatii kokonaisen uuden pelin tekemisen ja muuta. Mutta miksi? Koska se on EA. Se on yhtiö. Se on yhtiö, jonka tehtävänä on tuottaa voittoa. Ja nyt on pienen salaliittoteorian aika. Kaikki, jotka sanoo, että se on NRin tämän päätuottajan, eli Rammerin vika. Siis Sean Ramjansing, miten se nyt ikinä kirjoitetaankaan, en ole oikein paneutunut siihen, mutta Rammeriksi häntä kutsutaan ja hän on NRin päätuottaja. Ja kaikki näyttää kaatavan joka ikinen kerta,
kun ne saa tästä pelistä jotain negatiivista aikaan itsellensä, niin kaikki syyttää Rämmeriä siitä. Ja pistetään se näin, että se nyt ei oo ehkä ihan oikeutettua. Että mun teoria on tämä. En väitä itteni asiantuntijaksi, enkä kyllä todellakaan olekaan sellaista, mutta ne tyypit, jotka tekee tätä peliä, niin ne on ammattilaisia ja ne tietää, mitä ne tekee. Ja sitä, mitä tässä tämän pelin NR15-versiossa ja sitä, mitä tulee olemaan Pleikka 4:lla ja Xbox Oneilla, niin niitä juttuja, niin niitä juttuja, mitä niistä puuttuu ja mitä tässä on vaan kopioitu, niin mä oon ihan varma, että ne ei olisi halunnut tehdä sitä. Tai sitten oikeasti tässä on jotain pielessä tästä systeemistä, koska se on niiden työpaikka siellä, ne tekee tätä peliä. Mutta sen käskyn, mitä me nyt ollaan nähty, mitä nämä pelit sisältää, se käsky siitä, mitä nämä pelit tulisi sisältämään, on tullut jostain korkeammalta taholta. On tullut sieltä EA:n isoimmalta pallilta, sieltä vallan kahvasta niin sanotusti tämä määräys, jonka tarkoituksena on yksinkertaisesti tehdä vain lisää rahaa pienimmällä mahdollisella vaivalla, pienimmillä mahdollisilla kuluilla ja niin edespäin. Koska EA on maailman ilkein peliyhtiö ja EA on myös varmasti, jos ei ovelin, niin yksi niistä ovelimmista. Koska ne on ihan oikeesti, siis ne on ihan huijauksen neroja. Ne tekee pelin, joka on melkein täyskopio. Mä nyt en sano vielä ihan täyskopio, mä tuun osoittamaan vielä tässä videossa, että täällä on oikeesti hyviäkin juttuja, mutta ne tekee yleisesti, stereotyyppisesti sanottuna, täyden kopion ja sitten toisen uuden version uudemmalle pelikonsolisukupolvelle, josta puuttuu ihan kaikki mahdollinen. Paitsi hutti, tietysti. Koska ainahan sitä rahaa täytyy tehdä lisää. Mutta tekemällä niin, että jakamalla tämän vuoden version tästä pelisarjasta kahdelle eri pelikonsolisukupolvelle, siis lisää sitä myyntiä, niin ne saa enemmän rahaa. Ihan sama mikä olisi. Ihan sama kuin moni jättäisi tämän pelin ostamatta, ihan sama missä päin maailmaa. Ne tulee kuitenkin saamaan enemmän rahaa, koska tulee olemaan niitä ihmisiä, jotka ostaa tämän molemmille konsoleille, ilman ajattelematta yhtään mitään. Ja niistä ne tulee jo valmiiksi kattamaan ne kulut ja ylittämäänkin ne aika helposti niiden pelaajien suhteen, jotka jättää tämän pelin ostamatta. Se, mitä mä tarkoitan tässä nimenomaan, se on se, että EA tietoisesti ei nähnyt tarpeeksi vaivaa sen uuden pelin kanssa, ja tietoisesti teki tästä pelistä just niin tämmösen, kuin se just nimenomaan on tälle pelisukupolvelle, siis NR15 Pleikka 3:lle. Ne on just tarkoitettu just täsmälleen niin sellaisiksi kuin mitä ne nyt on. Eli niillä on uusi gameplay, uudet kaikki mahdolliset, mitä pelissä voi olla. On nyt siellä uudella pelikonsolisukupolvella ja hutti, tietysti. Ja sitten täällä on EASHL. Ne jako NHL:n kaksi parasta pelimuotoa, kaksi parasta online-pelimuotoa kahdelle eri konsolin sukupolvelle, siis. Eli EASHL ja hutti. Väitän, että ratkaisu oli tietoinen ja tää ei mitenkään oo ollut Rämmerin käsissä tää tilanne. Se on ihan hyvin voinut mennä vaikka silleen, että EA iso pomo on sanonut siellä, että joo, me nyt ei palkata näitä tyyppejä tekee tätä versioa tuolle vanhalle konsolisukupolvelle ollenkaan. Me liitetään tää, me otetaan tää uudeksi ja jos te jaksatte, niin tehkää jotain pieniä muutoksia siihen, mutta ei me oikein tarvii, että kunhan on kytää ihan riittää. Ja yhtäkkiä Rammerilla siis ei oo vaan resursseja. Se pienempi osa sitä koko EA-yhtiötä, EA Sports Canada, mikä nämä äijät, jotka Vancouverissa tekee tämän pelin, niin ei niillä vaan ole ollut resursseja siihen, koska EA:n isot pamput leikkas niiden budjettia.
panosti siihen, millä ne vois leveillä ja leuhkia trailereilla ja kaikilla muulla mahdollisessa tuolla E3:ssä ja muualla ennen kuin peli on julkaistu niin, että se saa mahdollisimman paljon kiinnostusta. Ja sitten lässähtää se pannukakku niin kuin just siinä loppusuoralla. Niin kuin aina. Ja se oli mun salaliittoteoria. Mennään eteenpäin. Ja nyt mä oon kertoa mun omista kokemuksista siitä, miten ne oikein eteni ja minkälaisiksi ne kehitty siinä, kun mä sain tietää tämän karun totuuden, että millaiselta tää tulee näyttää PS3:lla tää NHL 15, minkä olin ennakko tilannut. Elikkä joku aamu, en mä muista mikä aamu, on sitten muutama päivä kuitenkin. Mutta, herään aamulla, menen normaalisti syömään aamupalaa ja muuta, niin kuin aina. Ja mulla on siinä puhelin ja mä menen sitten YouTubeen ja kirjoitan NHL 15, julkaisupäivämäärä tänään. Ja sit sieltä tulee, että NHL 15 Xbox 360:lle. Ja videon tekijä oli Domski 2BC. Eli kyseessä on NR-lataajien YouTube-kuninkaan paras kaveri, eli Johnny Supermanin paras kaveri 2BC Domski, joka oli saanut käsinsä ton Early Accessin, mutta ei siihen Xbox One-versioon, vaan tohon PS360-versioon. Ja se teki videon siitä, että miltä tää näyttää. Ensimmäinen reaktio, täys shokki. Ihmetys. Ja sen jälkeen epäusko. Ja mä ajattelin, että ei tää voi olla aito. Tän on pakko olla feikattu. Siis tää ei voi olla totta. Ja sit kommenteissa oli siellä jotain perusteluita myös silleen, että joo, hei, tää on kyllä ihan selvästi joku feikki. Että tässä on todisteet teille. Mut sitten myöhemmin se laittoi lisätodisteita siitä uuteen videoon. Ja päivää myöhemmin itse NHL:n kuningas, YouTube-lataajan kuningas, äijä, jolla on ylivoimaisesti eniten tilaaja kaikista NHL:n YouTube-lataajista, eli Johnny Superman itse latas videon, millainen on NHL 15 360:lle. Käykää ihmeessä katsomassa se järkytyksen määrä, mutta se oli sitten totta. Mutta siinä vaiheessa olikin sitten kulunut jo vähän enemmän aikaa siitä, kun tästä sai tietää. Ja mä olin jo kyllä aika varma siitä, että tää on kyllä ihan fakta jo ennen sitä. Mut se niinku käytännössä it sealed the deal, että nyt on sitä 100% varmuus siitä. Ja nyt kun tässä on vähän aikaa kulunut, niin on sitten päässyt vähän miettimään sitä enemmänkin. Mikäs tää nyt homman nimi sitten on tässä? Ja tähän väliin sanon vielä, että kaikki on nyt ollut sitä mieltä, että joo, mä peruutan mun tilauksen, mä en todellakaan tämmöstä paskakasaa osta mulle pelattavaksi. Niin joo, eri asia tietysti on minun kaltaiselle henkilölle ja varmasti todella mullekin semmoselle oikein kunnon fanille. Elikkä tää, se video ja kaikki muutkin videot seuraavalle pelisukupolvelle, niin on sitten karistanut nämä innokkaat uudet mahdolliset pelaajat aika lailla tiehensä. Ei nyt ehkä ihan kaikki, mutta aika lailla semmoset, jotka on vähän silleen, mitä se NR nyt, en nyt tiedä siitä silleen, niin ne ei nyt sit osta sitä peliä, ei varmana osta. Koska ne ei oo periaatteen miehiä, ne tosi fanit tulee aina takaisin. Ihan sama mitä, siis hei, se on vaan joku 70, se on vaan joku 60, sit vähän myöhemmin. Niin, ei se nyt oo silleen paha sitten kuitenkaan. Se on vaan itse asiassa sääli, että se on nimenomaan, että EA on näin julma. EA on näin julma asiakkailleen, että ne pystyy ihan helposti tekemään tällaista. Ja itse asiassa siihen on kyllä ihan hyvin totuttu, että alkujärkytyksen jälkeen niin tää nyt tuntuu kyllä ihan normaalilta EA:n toiminnalta. No että kun tää meidän pienien lätkäfanien peli, jos se oikeesti tehtäis niinku suurella antaamuksella ja täydellisyyttä tavoitelle joka ikinen vuosi,
joka ikinen vuosi, jos olisi oikeasti EA, olisi niin kuin tarkoittaisi yhteensä enkelin antama, niin olisi se niin hienoa, mutta siitä saa vaan unelmoida. Sitä ei tule ikinä tapahtumaan. Tämä on se, mihin on tyytyminen. Ja itse asiassa se, mitä se NR15 sieltä tulee, niin mä oon siihen ihan tyytyväinen. Ja mä nyt kerron vähän perusteluita miksi. Uskokaa tai älkää, mutta se, että mä oon jossain HUTin leaderboardien top 10 kokonaisuudessa, eli toisin sanoen on ihan älyttömän hyvä pelaamaan itse sitä peliä, niin mä en aloittanut pelaa tätä peliä sen pelin takia. En todellakaan. Mä aloitin pelaa tätä peliä tilastojen takia. Kaikesta eniten, mitä mä oon ikinä tykännyt tästä jääkiekon virtuaalimaailmassa, on pelaajien ominaisuuksien, kokonaisuuksien ja tilastojen vertaileminen millä tahansa mahdollisella tavalla. Mä pelasin ekaa kertaa NHL-peliä maaliskuussa 2010. Siitä on siis semmoiset 4,5 vuotta. Sitä ennen mä olin ehtinyt tiiviisti seuraa niinku MM-kisoja ja SM-liigaa, siis monta vuotta jo. Mä olin tietoinen niistä jutuista. Mua kiinnosti tosi paljon se, että miten niinku, tai ei miten, vaan se, että onks toi toinen pelaaja oikeasti parempi kuin toi toinen, kun se nyt on tehnyt enemmän pisteitä. Vai onko sillä jotain muuta semmoisia ominaisuuksia, jotka on tosi mielenkiintoisia, tai ihan sama miten tämmöisiä, mutta mä olin siis ihan täys nörtti pikkupoika siinä. Ja sitten mä sain käsiini sen NHL 09 PS2, mikä oli siis ihan valtava inspiraatiolähde, mikä siis viikon pelaamisen jälkeen oli viisinkertaistanut mun tiedon jääkiekosta ja jääkiekon pelaajista. Se systeemi oli jotenkin niin hyvin suunniteltu yksinkertaisesti. Mutta nyt loppu historian kertaa, se verrataan sitä nyt tähän nykyisyyteen. Elikkä, mitä NHL 15 mukana tulee? Siellä tulee uudet pelaajakokonaisuudet, mitkä on vähän ennalta arvattavissa, koska EA on, niin. Mutta silti, se että EA väittää, että nämä kokonaisuudet oikeasti tekee NHL-asiantuntijat, jotkut siis analyytikot, varmaan jotkut TSN-analyytikot, jos niillä on kertaa joku sponsorisopimus niiden kanssa, mutta kuitenkin analyytikot tekee NHL-pelaajien, AHL-pelaajien ja CHL-pelaajien kokonaisuudet tähän peliin. Ja niin on vaan pakko uskoa, ne ei ole ihan täydellisiä yksityiskohtaisilta statseiltä, ne ei todellakaan, mutta ne on lähes täydellisiä kokonaisuuden osalta, siis siltä perusmääritykseltä, kumpi on parempi, toi vai toi. Ja siinä on syy yksi. Ostamalla NR15 mä pystyn tutkimaan ja hutkimaan ja oppimaan siitä, millaisia on eri NHL-pelaajat. Ja kun niillä on pelaajakuva, joka on päivitetty, niin se antaa niille enemmän persoonallisuutta myöskin pelaajina. Ja sit kun katsoo oikeet lätkämatsi jostain Viasatilta, niin sitten ne tunnistaa. Ne tunnistaa siellä kentällä, kun ne on nähnyt niiden pelaajakuvan niin monta kertaa selailemaan niitä täällä tai HUTissa tai tekemään maalin niille, jolloin niillä näkyy ne pelaajakuvat siinä. Ja jotain vielä parempia uutisia. Viime vuosina täysin paskotut SM-liigapelaajat, jotka on siis ihan älyttömän huonoja ollut käytännössä NR11 lähtien, siis ihan ilman mitään syytä, niin niiden kokonaisuuksia ja muitakin, niin ainakin Saksa ja SM-liiga ja Sveitsin liiga pelaajan kokonaisuuksia on nostettu nyt enemmän, mikä on realistisempaa. Tosin Saksan liiga ja Tsekin liigan pelaajat, mä en kyllä tiedä vielä yhtään mitään. Mutta se sitten siitä. Eli siinä on se yksi. Uudet pelaajakokonaisuudet, uudet pelaajakuvat, jotain uutta, ne on uutta joka ikinen vuosi ja ne on uutta niin käytännössä joka ikinen kokoonpano päivitys, mitä EA tekee niin kuin 16 kappaletta per vuodessa. Ja ne on myös mukavia. Sitten mä haluan tässä esittää yksityiskohtaisen skenaarion tilanteesta, jossa pelaaja tai joku NHL:n pelaaja, joka on tosi kokenut siinä, joka on niin kuin pelannut ihan älyttömän paljon NHL 14, niin kuin minä esimerkiksi, niin saa NHL 15, saa pelattavaksi NHL 15. Se ei tiedä mitään, mitä on niin kuin tapahtunut,
tai mitä EA on niinku tehnyt uutisia tai mitään. Ei ole nähnyt tätä menuuta tässä. Ei ole nähnyt pelivalikkoa ollenkaan. Ja hyppää suoraan peliin. Niin, miltä se tuntuu, millaiset sen mielikuvat olisit siinä? Ja mä ajattelen, että ihan sama mikä tilanne olisi kyseessä, niin tämä kyseinen henkilö ajattelisi, että hetkinen, kyllä tämä nyt on kyllä joku eri peli. Että kyllä tässä nyt huomaa ihan selvästi, että tässä on jotain semmoisia erilaisuuksia. Ja just niillä, se on se EA:n suola tässä, ja se on itse asiassa sen pelin suola, ja se on itse asiassa myös se syy, miksi tätä peliä jaksaa myös pelaa sen ensi vuoden, vaikka siellä onkin ne samat valikot, mitkä on se erittäin, mikä on se suurin pettymys tässä pelissä, on se, että siellä on ne samat valikot. Siis jos ne olisi ne muuttanut, niin ihmisten nämä ennakkoluulot olisi muuttunut ihan täysin automaattisesti, jos ne olisi pikkasen edes muuttanut niitä pelivalikkoja. Ne näyttäisi niin paljon erilaisilta, niin pienilläkin muutoksilla ne näyttäisi niin paljon erilaisilta, ja se karsisi kaikki ihmisten ennakkoluulot, ei nyt kaikki silleen, mutta ymmärrätte mitä tarkoitan. Se on se pelivalikkokin, mikä teki siitä NR14 niin erilaisen suhteessa NR13. Mut sitten taas, mitä mä niistä videoista katoin, missä niinku oli NHL 15 gameplaytä Xbox 360, niin eihän sen juuri erilaiselta näyttänyt. Ainoa ihan täysin näkyvä ero, mitä siitä pystyy ylipäätään näkee. Ainoa näkyvä ero, mitä siitä nyt ylipäätään pystyy näkee, oli just se, että kiekko ei pompi noin... ei mitään. Ainut näkyvä juttu, mitä siitä pysty näkemään, oli just se, että kiekko ei pomppinut tolleen ihan epärealistisesti siinä. Eli ne on korjannut sen. Ne on tehnyt tolle pelille jotain. Muuta ei siitä nähnyt, koska se kaikki muu on se tunne, mikä syntyy siitä pelaamisesta. Se yleinen tunne siihen pelaamiseen. Ja mä oon ihan varma, että se on yksi niistä asioista, mitä on muuttunut. Sillä ei ole tarvinnut tehdä juuri mitään. Mutta se tuntuu silti erilaiselta. Ja tulee ihan varmasti tuntumaan. No, riittää taas vaihteeksi. Eli menu on se pettymys. Menu on se pettymyksen suuri multihuipentuma. Mitäs muuta? Niin, yksi juttu koskee mun suosikki online pelimuotoa tässä pelissä, eli Hockey Ultimate Teamia, johon jäin koukkuun kauan aikaa sitten, enkä ole vieläkään oikein päässyt siitä eroon. Mä toki oon koittanut niinku laaja-alaisesti kaikki mahdollisia pelimuotoja, mutta Utti on aika lailla se mun juttu, mutta kyllä mä pystyn tekemään ihan mitä vaan tässä pelissä kuitenkin. Mikään ei ole vierasta. Mutta yksi toinen juttu, mistä sitten tulee olemaan järkevää päästää eroon, on nyt tää joukkue. Tekee tosi hyvää aloittaa yksinkertaisesti kokonaan alusta. Jättää tän tänne, jättää tän jälkeen. Mä en aio myydä tätä, mä en aio teattele yhtään mitään. Jättää nää pelaajat. Kaikki mitä täällä on jälkeä siirtyy uudelle uralle, uudelle alueelle, aloittaa alusta. Ja sitten alkaa pikkuhiljaa rakentaa sitä vuoden ajan ihan sinne suurin piirtein NHL-kauden loppuun saakka. Siis 2015 kauden loppuun saakka. Ja sitten alkaa vähän niinku se downfall, se laskusuunta, laskukausi siitä sitten eteenpäin.
Ja siihen asti Hutti tulee olemaan koko ajan mielenkiintoista, koska EA pistää näitä viikon joukkueita. Pelaajien hinnat muuttuu, sun resurssit muuttuu, sun coinsien määrät muuttuu, sun taidot muuttuu ja sä voit nousta. Sä voit nousta, no en nyt ehkä ihan tämmöstä niinku tarkoita, että sä nousit johonkin top 10 suunnilleen, mutta tarkoitan sitä näitä divareita, mitkä tulee olemaan myöskin täysin samoja. NR15, PS3 ynnä muuta tulee olemaan myös täysin samoja. Se, että sä nouset sieltä kympistä ykköseen. Se tunne siitä, että sä oot siellä maailman eliittityyppien joukossa. Se tunne, että sä oot saavuttanut jotain tästä. Se tulee kaikki uudestaan. Ja se on ehkä pieni pettymys, että se on samassa menussa, mutta silti se on mukava helppokäyttöinen. Sä tiedät, miten kaikki toimii. Toisin kuin Pleikka nelosella, missä kaikki on ihan sekavaa tulee ole kyllä. Siis se kaikki valikot, siis kaikki on ihan sekaisin siellä. Siellä on mitään muuta organisoitu kunnolla kuin päkkiä ja avaaminen, mistä EA saa parhaiten sitä rahaa. Mahtava suoritus EA. Taputan. Tässä vaiheessa on valmiiksi vinkki. Älkää missään tapauksessa ostako päkkejä ikinä, milloinkaan oikealla rahalla. Jos te olette hulluja ja ostatte niitä sitten pakseilla, kun on kausi täydessä tohinnassa käynnissä, niin ei siinä mitään. No, tee omia coinseja sitten tulee olemaan, mitä te sitten käytätte, mutta myöskin siitä, että se päkkejä ei osteta paljon, niin ei myös tule enemmän pelaajamarkkinoille, mikä sitten tulee sitten siihen, että pelaajien hinnat pysyy korkeana loppuun saakka. Mutta ei läheskään niin korkealla kuin NR14 oli pelaajien hinnat. Siis se, että joskus lokakuussa Ovechkin menee jollain 1,5 miljoonaa tai ylikin. Siis se oli ihan älytöntä. Sitä ei tulla näkemään. Ei lähellekään. En mä usko, että kukaan pelaaja. Ehkä Crosby. En mä usko, että sekään tulee menee missään vaiheessa yli miljoonalla. Koska ne, jotka eivät sitä tienneet, niin kokoelmabonuksia ei saa enää coinseissa, vaan päkeissä. Esimerkiksi Anaheimin bonus on 10 semmoista palkintopakettia niin sanotusti kokoelman suorittamisesta. Ja tässä tuleekin se juttu. Mähän en tiedä, että onks ne vaihdettavissa vai ei. Mutta se, että sä voit saada 10 päkkiä, sä et saa niistä käytännössä yhtään mitään, niin kuin esimerkiksi. Niin sit se on siinä. Tulee olemaan paljon vaikeampaa, koska pelaajien määrä tulee vähentymään huomattavasti. Se ei tule ole lähelläkään 430 tonnia tasan vuoden päästä. Ei lähimailkaan. Mut silti mä tiivistäisin tän koko video nyt siihen mun mielipiteeseen, että mä tuun pelaa, mä tuun ostaa, mä tuun ynnä muuta tämän pelin kanssa olemaan, koska jääkiekko. Koska jääkiekko ja koska tää on ainoa peli, koska tää on ainoa laadukas konsolipeli, missä on niinku jääkiekko on pääosassa siinä. Ja tää on ainoa siis nimenomaan pelisarja. Siitä tulee vuosittain uusi painos, joka on joka kerta parempi jollain tavalla tai toisella kuin se vanhempi painos. Joskus enemmän parempi, joskus pienemmällä marginaalilla parempi, mutta se on aina silti parempi. Tässä on pieniä, hienovaraisia muutoksia tehty tähän, mutta se on silti parempi. Siis se, että se niinku pitäisi maksaa siitä sitten se 70 tai 60 tai jotain siltä väliltä, niin se on kyllä ihan sitten jokaisen oma asia. Mutta mä ainakin aina aion tehdä sen, koska mä tuun pelaamaan vaan ja ainoastaan tätä peliä sitten seuraavan vuoden. Siis tää on ihan makuasia kysymys. Siis niille, joilla on muutenkin niinku esimerkiksi ihan sama, onko se hullu pelaaja tai hullu YouTubettaja ja muuten, jotka tekee näitä pelivideoita ihan älyttömästi, niin niille se ei ehkä mahdu kalenteriin, ehkä mahtuu, ehkä sitten ei pelaakaan. Ja sitä just siinä piileekin se juttu, että ne miettii, että jos ne ei sitten pelaakaan sitä, niin mitä järkeä sitten ostaa tätä. Jos tää on kerta sama versio. Mut hetkinen, tuleeko sit lataa videoita tosta NR14 sen jälkeen? No voihan ne. EASHL, wuhuu, kaikki on 99 kokonaisuus jossa EASHL. Mikä kehitys siinä on?
että mä voisin jatkaa tätä niinku tuntikausia suurin piirtein. Nauhoitus näyttää tällä hetkellä tuntia, ja mä tuun karsin tästä niinku varmaan suurimman osan puheesta pois kuitenkin. Mutta viimeiseen asiaan nyt tässä vaiheessa sitä, että kumpi on parempi ostos? Otetaan vaan kylmästi se, että NHL 15 vastaan NHL 15 eri pelikonsolisukupolvien välille. Kumpi on parempi? Mä sanon, että PS4 tai Xbox One-versio on parempi. Totta kai se on parempi. Jos katsoo kokonaiskuvaa. Jos se kylmästi puretaan palasiin, niin ne ominaisuudet, mitä siihen on tuotu nyt lisäksi, on joka tapauksessa, ehkä sitä EASHL lukuun ottamatta, mutta hei, nekin ne tekee siihen, ne on luvannut, ne tekee jonkunlaisen siihen semmoisen. Mutta siis otetaan nämä kaikki ominaisuudet, listataan ne yhteen ynnä muuta, suhteutetaan ne laadultaan tähän NHL 14, tai siis NHL 15, tälle vanhalle pelikonsolissukupolvelle. Suhteutetaan ne niihin, niin huomataan, että se uuden konsolin versio menee pikkasen siitä ohi, vaikkakin siitä puuttuu ihan älyttömästi tavara. Siis kaikki mahdolliset pelimuodot puuttuu siitä. Jos nyt ei huttia oteta lukuun, mikä ei sekään ole itse asiassa täydellinen. Mikä itse asiassa yllätti mua, että hutti ei ole täydellinen, mutta juuri muu ei itse asiassa yllättänyt. Mutta hutti oli aika yllätyksellinen siellä, mutta vielä muutama mutta siihen päälle. Mutta, nimenomaan mutta, kun otetaan hinta mukaan siihen. Elikkä jos sulla on ylimääräistä rahaa, semmoset vajaat 5 hunttia käytettävissä, niin totta ihmeessä kannattaa mennä sitten ostamaan se PS4 tai Xbox One-versio. Nää on teidän rahoja, tehkää niille mitä ikinä lystäätte, mutta mun näkökulmasta. Minä, joka olen köyhä opiskelija, niin niin ei multa nyt löydy yhtäkkiä tosta noin vaan 4 hunttia repästä johonkin PS4 taikka Xbox Onein PS4, koska Returning User Bonus is super great, mutta kun suhteutetaan siihen, että se, että jos mä haluaisin sen NR15 PS4, niin mun pitäisi maksaa siitä se vajaa 5 hunttia. Sen sijaan, että mä maksan 70 € tästä sinä päivänä, sinä aamuna, kun tää tulee myyntiin Suomessa, niin on siinä kyllä pikkainen ero siinäkin suhteessa, että nämä uudet kamat, mitä mä hankin näiden videoiden tekemiseen, niin maksoi nekin jo 230. Ja se on jo puolet siitä PS4 hinnasta. Plus vielä se, että PS4, jos sä olisit ostanut sen, niin sä olis voinut vaan painaa nappia ja se alkaa striimaa ja sun muuta tämmöistä mukavaa, hauskaa ohjelmistoa siinä, niin hanke työstää sitten 300 € yhteensä, lasketaan toi 70 mukaan siihen, niin koko seuraavan vuoden ajaksi. Mahtavaa. Ja se on itse asiassa just täsmälleen ihan tarpeeksi, ei yhtään enää lisää. Otetaan mun resurssit lukuun, niin totta kai tää on silloin parempi. NHL 15 vanhalle pelisukupolvelle on silloin paljon, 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 paljon parempi vesi. Nimenomaan vaihtoehtona. Joo, haluatteko tähän loppuun kuulla vähän SM Liiga-pelaajan kokonaisuuksia? Mä tiedän ihan muutamia niistä. Alexander Ruuttu on 66. Saku Mäenalainen on 69. Petteri Numelin on 70. Oskari Setänen on 67. Ja Sportin Marko Luomala on 74. Mitä helvettiä?